Heipä hei lapsukaiset ja tervetuloa jälleen kerran kanssamme seikkailuun halki pronssin ihastuttavan ja maagisen maailman, jossa mikä tahansa on mahdollista sekä mahdotonta samaan aikaan. Edellisestä osasta onkin taas vierähtänyt hetki, kun suoritin varusmiespalvelukseni poikkeuksellisesti Venäjällä KGB:n leivissä peitetehtävissä ympäri maailmaa. Valitettavasti en voi tehtävistä sen enempää kertoa, sillä minut hiljennettäisiin aika nopeasti jos edes avaisin suutani. Mutta nyt olen palannut rakkaan kotosuomen kamaralle auttamaan teitä pieniä bruntseppaleroita hädässä. Tässä osassa käsittelyssämme on 7 meren kauhu. Rahasampo, parrakas Big Dick Dick voi itse, Gangplank, suolaveden vitsaus. Gangplank on siitä erikoinen tapaus, että taitotasosta riippuen sitä pelataan eri rooleissa. Alkaen Ironin ja Bronson syvimmistä syövereistä Gangplank on tyypillinen melee fighter, kun hänen abilit-kombojaan ei osata kunnolla käyttää. Mutta Goldiin päin kavutessa Gangplank muuttuu enemmänkin ADC:ksi mekaniikkojen hioutuessa. Timantista ylöspäin Gangplankin pelityyli muistuttaa eniten assassinia kombojen ja positioningin optimoituessa. Mutta kun kerran communityn pohjamudasta on kyse, niin Gangplank on tavallinen mätkyttäjä siinä missä muutkin top lane fighterit, kuten muun muassa Yasuot, Fiorat, Garenit tai Dariukset ovat. Mainittakoon sekin nyt näin aluksi, että Gangplank on ihan helvetin vaikea pelata ja kusee melkein joka ikiselle muulle pelin championille. Joten en voi suositella Gangplankin pelaamista, ellet tiedä varmasti mitä teet, tai olet itsetuhoinen masokisti, joka nauttii selkäänsä saamisesta. Okei, kaikki masokistit ja vammaiset, katsottaas mitä Gangplank sitten oikein tekee. Gangplankin passive on liekkimiekka. Silloin tällöin Gangplankin miekka syttyy tuleen ja seuraava basic attack tekee bonus true damage hetken aikaa ja pistää GP:n juoksemaan kovempaa. Myös tynnyrin räjäyttäminen sytyttää miekan tuleen. Jos oikein hikisiä ollaan, niin passiven optimaalisen käytön kannalta aina tynnyrin räjäytyksen jälkeen kannattaa pyrkiä lyömään vihua vielä yhdellä basic attackilla damagen maksimoimiseksi. Mutta koska tätä sarjaa epäironisesti katsovat pelkästään esikouluikäiset sekä vajaa-älyiset, niin tuo äskeinen ei auta teitä yhtään. Antakaas kun muotoilen edellisen ymmärrettävämpään muotoon, miekka välillä poppa, poppa pipi. Gangplankin Q on parley. Gangplank ampuu pyssyllään vihollista tehden damage. Parallei toimii periaatteessa kuten lyhyessä cooldownissa oleva basic attack. Se eplajaa on hit-efektit kuten graspi, klepto, sheen tai static shiv ja se voi kaiken lisäksi vielä kritata. Kuten aiemmin mainitsin, Gangplank häviää aika lailla jokaiselle pelin championille. Mutta heti kun GP saa ostettua sheenin, niin yhtäkkiä pöydät ovatkin kääntyneet ja GP on yksi vittumaisimmista vituista pelata vastaan. Yritä farmata. Pum! Sheen Q tulee päin pläsiä 1000 teeman voimalla ja vie 1/5 heloista. Yritä treidata. Pum! Lähdet turretin alta. Pum! Vielä pum ja pum niin kappas olet jo kuollut. Etkä voi tehdä muuta kuin raapia päätäsi ja miettiä, että miten äsken vielä täysin turha kärpäsen kakka hakkaa sinua tällä hetkellä maan rakoon. Lisäksi jos paralleilla tappaa minionin tai muun unitin, siitä saa ekstra rahaa ja GP:n omia oravannahkoja, joita myös Silver Serpenteiksi kutsutaan. Nämä hopeiset kolikot eivät kelpaa tavallisten itemien ostamiseen, mutta niillä pystyy ostaa päivityksiä GP:n Ultimate Abilityyn, josta puhumme hieman myöhemmin. Gangplankin W on appelsiini popsi.
Tämä ability syntyi alun perinkin varmasti jostain helvetin meemistä, sillä millä logiikalla sitrushedelmien hotkaiseminen palauttaisi helvetisti helaa ja vieläpä poistaisi kaiken mahdollisen CC:n. C-vitamiini on kyllä terveellistä ja tärkeä osa päivittäistä ravinnon saantia, mutta enpä olisi ajatellut, että se sentään parantaisi malsaharin syövän, Nocturnin painajaiset, herättäisi Zouin vitun unikuplasta ja pelastaisi ties mistä muista kuolemanrajakokemuksista. Pitääpä alkaa syömään enemmän appelsiineja, I ate orange and it was cool. Gangplankin E on ruutitynnyri. Gangplank luo maahan tynnyrin, jolla on kolme helaa. Tynnyrin helat laskevat yhteen GP:n levelistä riippuvalla nopeudella. Jos GP last hittaa tynnyrin, se räjähtää tehden ympärille saman damagen, jonka GP teki tynnyriin. Vihollisetkin voivat last hittaa tynnyrin tuhoten sen aiheuttamatta ympärille räjähdystä. Tynnyreitä voi asettaa ketjuksi, jotta edellinen tynnyri räjäyttää seuraavan. Tässä tulee Gangplankin tärkein ominaisuus. Gangplank pystyy räjäyttämään tynnyrin pidemmältä kantamalta paralleilla, tehden mahdollisen Sheenin damagen sekä krittidamagen kaikkiin tynnyrin räjähdysalueella oleviin vihollisiin. Tämän vuoksi kun hieman korkeammissa rankeissa tätä mekaniikkaa osataan hyödyntää, GP:stä muotoutuu pelityyliltään enemmän ADC kuin Fighter, joka pystyy tekemään jäätäviä määriä läpsyä pidemmältäkin kantamalta. Gangplankin tynnyreillä voi tehdä erilaisia komboja erilaisia tilanteita varten. Tässä niistä muutamia. Tavallinen yhden tynnyrin räjäytys. Tavallinen kahden tynnyrin kombo. Nopea kahden tynnyrin kombo plus Q. Kolmen tynnyrin kombo. Voi vitun vittu. Yksi paat kombo. Rinkeli ronkeli. Hehe benis. Ja report GP trolling. Gangplankin ultimate ability on poutapilviä ja tykinkuulakuuroja. Ideana tämä ability on ehdottomasti yksi siisteimmistä koko pelissä. Miettikää nyt. Gangplank ampuu ilmaan pistoolillaan merkiksi, jotta hänen miehistönsä merirosvolaivalla jossain kaukana tietää laittaa tykit laulamaan ja ampuvat täydet laidalliset rautaa Gangplankin osoittamaan paikkaan. Tykin kuulaa sataa taivaalta vihollisten niskaan. Aivan helvetin eeppistä. Näyttäähän se pelissäkin siistiltä, mutta antakaas olla kun näkee kuinka paljon damagea se tekee. Siis voi vittu. Kirjaimellisesti ylipainoisen juopon mahaplätsi tekee enemmän damagea kuin täyslaidallinen tykinkuulia. GP:stä pitää bildaa vittu AP, että tuo ulti oikeasti tekisi jotakin. Ai niin joo. Niillä aiemmin mainituilla oravannahoilla pystyy siis ostamaan kolme päivitystä GP:n ultiin, jotka kestävät aivan helvetin kauan hankkia. Nuo päivitykset ovat enemmän kuulaa. Yksi helvetin iso kuula. Ja jostain syystä tykin kuulasateessa omat juoksevat kovempaa. Jos minulta kysytään, niin pahemmin kukaan ei juoksisi tykin kuulasateessa ollenkaan, ainakaan kauaa. Gangplankilla on hyvin monta erilaista pelityyliä, strategiaa ja bilidia, jotka sopivat kukin eri tilanteisiin. Toki myönnetäköön, että osa bildeistä sopii vähän enemmän ylipäänsä minnekään kuin osa.
et voi kutsua itseäsi todelliseksi GP-jumalaksi, ennen kuin olet kaikki Gangplankin buildit ja strategiat mästöoinut, joista tässä nyt muutama havainnollistava esimerkki. Tankplank. Gangplank. Bankplank. Blankplank. Dunkplank. Shitplank. Prankplank. Spankplank. APGP. ADGP. CCGP. GGGP. ACDC. OPGP. OGGP. Ja viimeisenä ja todellakin vähäisimpänä, manahoi. Näiden vinkkien ja ohjeiden avustuksella GP:n pelaamisestasi tulee varmasti huomattavasti nautinnollisempaa olettaen toki, että olet edelleen itsetuhoinen masokisti ja koet itsesi henkisen ja fyysisen kiduttamisen nautinnollisena. Jos teidän pienet Iron 4 aivot eivät saaneet tästä mitään irti, niin vastaan mielelläni kysymyksiinne alhaalla videon kommenttiboksissa. Näihin kuviin ja tunnelmiin päätämme jälleen pronssien käsikirjan. Näemme uudelleen taas seuraavassa osassa, hei hei!